kesä on vietetty ja susjengi on taas kerran yhdessä treenaamassa. Minkä sai se treenipöytä tähän mennessä on joukkueella ollut? Mun mielestä ihan hyvät, että aika paljon nuoria ja mä kuulun itse asiassa niihin nuoriin, että paljon energiaa löytyy ja pikku tollasia mokia tapahtuu, kun mennään satalaisessa, mutta mun mielestä ihan hyvä treenit tähän on tullut. Ja pikkuhiljaa on eteen osumassa treenipelejä ja karsintapelejä. Mitäs joukkue niihin suuntautuu? En tiedä miten joukkue suuntautuu, mutta mä ainakin lähden joka peliä niin voittaa ja kilpailee, että mennään 100% tähän koko turnaukseen, että ei mitään, ei mennä takki auki tai mitään tollaista, mennään kunnolla, voitetaan. Ja sä oot yksi näistä nuorista naamoista, on aika monta uutta nuorta naamaa tällä reillä susjengin kanssa. Jep, on. Ville, tai aika monen mä tiedän, no, Ville ja toi Mikke, että ne on ihan hyvin tunnettu, mun on täällä pari naamaa, mitä mä en ihan niin tiedä, mutta tiedän. On täällä aika paljon uusia naamoja. Ja susjengillä on uusi kotiluola. Mitä se niin sulle tarkoittaa, että nyt kuitenkin on tietty paikka, missä susjengi tulee pelaamaan, sinä olet 3 vuotta kaikki karsintapelit. Kuinka tärkeää on ollut semmoinen yksi kotihalli? No jos se on niin kuin 3 vuotta vakituinen, niin on siis hyvä niin pelaajalle, että tietää korkean hallin. Että kyllä se on advantage meille. Mutta ei ainakaan mulle vielä. Ei ole tuttu. Niin pitää mennä ottaa pari heittoa, niin sitten voi sanoa, että se on advantage mulle.